Kyllä vain. Ensimmäiset puheenvuorot ollaan nyt kuultu. Mitäs mieltä Jan oli nyt näistä? Niin kuin Luonolla vähän juteltiin, niin Haaviston Pekka oli aika yllättävän tämmönen yhteiskunnallinen tämmönen tietyllä välittämisen ja herättämisen sanoma. Se ei ollut ihan ehkä tämmöstä niin kuin, ehkä mitä olisi voinut olettaa, mitä ikinä se onkaan. Niin, jos luulit, että tämä oli jonkinnäköinen IT-puolen konferenssi, niin yhtäkkiä oltiin Darfurissa, Talibaneja, ISISistä ynnä muuta. Niin, ja uusi juttu oli, että Talibanit onkin pohjimmiltaan niin kuin ketkä tahansa meistä. Toiminta ehkä tsekkaa itsekin, mutta mä nyt luotan Haaviston Pekkaan sen verran, että ehkä pidetään tästä kiinni. Sitten oli ohjelmassa ei ollut tämmöistä lodavaa lähettilästä mukana, mutta sehän oli aika hauska tämmönen esittely siihen erään maailmanluokan vieraan ympärille. Joo, kyllä. Bruce Oreck tuli lavalle vakuuttavana miehenä, Doljuna sellaisena tuli esittelemään seuraavan artistin, vapaa-ajattelijana, joka taitaa olla sun suuri idoli. No, en tiedä idolista, mutta sanotaan näin, että on jo ikää vähän ja 3 lasta ja ei ole sille enää niinku sankareita, mutta ehkä Taleb on lähimpänä sellaista hahmoa. Taleb, siis Nassim Taleb, ei Taleban. Miten muuten suomeksi taipuu, jos se on Talebin eikä Taleban, ei mennä sinne. Mutta hän oli hyvin erikoinen tyyli esiintyä. Se oli vähän tämmönen, jos saa sanoa mumisella, hyvin persoonallinen, mutta se oli kuitenkin mukaan se tempaiseva ja hän sitten niillä tietynlainen tehokeinoilla, kuvilla ja tämmöisillä hyvillä anekdooteilla vei mukana. Ja toisaalta se lopun tämmönen 2 hengen show Bruce Oreckin kanssa, niin se oli taas hyvin paljon vapauttelevaa. Kyllä. Eli Nassim Taleb on tunnettu kirjastaan Anti-Fragile. Voisitko Janne tiivistää yhteen lauseeseen Anti-Fragile? Mä tiedän, että sä et halua sitä tehdä, mutta yritä. Mikä on Anti-Fragile yhdessä lauseessa? No, jos mä typistän sen niin ihan älyttömän pienen, niin Anti-Fragile on ohjenuoraa siitä, miten elämää pitäisi hyvin elää. Niitä kirjojahan on maailmassa muutama, jos nyt lähdetään vaikkapa Raamatusta. Sekin oli tänään Talebin puheessa mukana, niin mitä ajatuksia se herätti? Muistetaan, että Nassim kehui Raamattua. Hän totesi, että se on hyvä kirja ja välttäkää käännöksiä. Toki muisti pitää hygieniat omaan kääntäjänsä. Mutta Nassim ehkä tuo esille sellaisia juttuja, mitä on ollut tämmöisiä ikuisia totuuksia, mitä on ollut antiikin Roomassa, mitä sitten tämmöinen teknokraattiyhteiskunta, tämmöinen hipsterimeininki on unohtanut. Eli tietyllä pitäisi pyrkiä takaisin vähän perusasioihin ja sitten hän on tosiaan nostanut tämän termin, hän on keksinyt tämän termin anti-fragile, eli epähauras, eli kun on hauras, mikä on se vastakohta. Mä sanoisin, että esimerkiksi vaikka maapallon eläinkunta on hyvin anti-fragile, evoluutio vie sitä eteenpäin, jos lähdetään tosta liikkeelle. Itse ajattelin ehkä näin, että Anti-Fragile, time's up. Kunnollinen startup-toiminta on nimenomaan sitä, että tehdään jotain, feilataan, opitaan siitä, ei kuolla heti pois, vaan adaptoidutaan, tehdään seuraavaa juttua. Joo, siis kello soi, meidän pitää kohta mennä nimenomaan näin. Se just tämmönen startupi monessa mielessä, se on oppiva, siellä tehdään tämmöistä, puuhaillaan, näpräillään asioita, opitaan niistä yrityserehdys, se ei ole liian iso, se ei kaadu sen myötä mahdottomuuteensa, niin startupeissa on toivoa. Kyllä. Nyt mennään kuuntelemaan lisää esityksiä. Kiitos tästä. Klappi.